Siitä IFK tulee kuitenkin keskialueelle. Nykopia loistava taklaus siitä avojältä lähtee. Se on vain yksinkertaisen puhdas hieno niitti tuossa keskialueella. Katsokaa tässä Nykop hieman pää alhaalla ja siihen töräyttää puhtaasti ahteri edellä vai Jonne Virtanen ja Nykop jää siihen. So you think you're gonna hit me, but now we're gonna hit you back. So you think you're gonna hit me, but now we're gonna hit you back. So you think you're gonna hit me.